Kuuleeko kieku? Täällä Kaiku. Morjes kaikki, tässä Ville. Ahvenanmaa kuuluu itsehallinnollisena maakuntana Suomeen. Sodan sattuessa Suomen kuuluu puolustaa Ahvenanmaata, mutta nyt rauhan aikana Suomessa ei saa olla siellä mitään sotilaallisia joukkoja. Ahvenanmaa on demilitarisoitu. Sen sijaan Ahvenanmaalla Maarianhaminassa on Venäjän oma konsulaatti ja Venäjä saa sieltä käsin valvoa sitä, että Ahvenanmaa pysyy aseettomana. Venäjän läsnäolo ja valvonta Ahvenanmaalla perustuu Suomen laissa olevaan vuonna 1940 Neuvostoliiton kanssa solmittuun sopimukseen. Nyt kun Suomi on liittynyt NATOon, julkisuudessa on taas uudestaan herännyt keskustelu tästä Ahvenanmaan demilitarisaatiosta. Meillä on siis tilanne, jossa NATOn pahimpiin kuuluva turvallisuusuhka eli Venäjä saa laillisesti valvoa NATOn rajojen sisällä olevan saaren sotilaallista tilannetta. Monien asiantuntijoiden mielestä Venäjän läsnäolo Ahvenanmaalla on uhka, joka nakertaa sekä Suomen että NATOn turvallisuutta. Tällä videolla me katsotaan lyhyesti, mistä tässä ajankohtaisessa aiheessa on oikein kysymys. Oletko sä seurannut keskustelua Ahvenanmaan demilitarisaatiosta? Mitä sä oot tästä aiheesta mieltä? Sen jälkeen, kun sä oot katsonut tämän videon, niin kommentoi sun oma perusteltu mielipide tuonne videon alle kommenttikenttään ja käydään siellä rakentavaa keskustelua tästä aiheesta. Muista myös saman tien pistää tää mun YouTube-kanava tilaukseen, jos sä et ole sitä vielä tehnyt. Mä julkaisen tänne joka viikko uusia mielenkiintoisia videoita ajankohtaisista ja ajattomista aiheista. Ahvenanmaahan on Suomen lounaispuolella Itämerellä sijaitseva saariryhmä, jossa sijaitsee Suomeen kuuluva itsehallinnollinen maakunta. Asukkaita Ahvenanmaalla on tänä päivänä reilu 30 000. Se virallinen nimi on Åland ja väestöstä lähes 90% puhuukin äidinkielenään ruotsia, joka on myös Ahvenanmaan virallinen virkakieli. Historiassa Ahvenanmaa on muun Suomen tavoin ollut aiemmin osa Ruotsia, eli Ruotsin kuningaskuntaa. Vuonna 1809 Suomen sodan jälkeen Ahvenanmaa liitettiin Suomen mukana osaksi Venäjän keisarikuntaa, vaikkakin ahvenanmaalaiset olisi tuolloin halunnut pysyä osana Ruotsia. Venäjän vallan aikana 21. helmikuuta vuonna 1860 perustettiin Ahvenanmaan pääkaupunki, eli Maarianhamina, joka sai nimensä Venäjän keisari Aleksanteri II puolison Maria Aleksandrovnan mukaan. Tämä kaupunki alkoi pikkuhiljaa kehittyä tärkeäksi merenkulkukaupungiksi ja Venäjä rakensi sinne Boomarsundin linnoituksen. Nykyään tämä linnoitus on kuitenkin olemassa enää vain Rauniolinnan jäänteinä, koska se tuhoutui Ålannin sodassa. Ålannin sodassa vuosina 1854-56 ranskalaiset ja britit taisteli Venäjää vastaan Suomen rannikolla osana laajempaa Krimin sotaa. Heidän tavoitteena oli eristää Venäjän huoltoreitit ja ulkomaan kauppa. Krimin sota päättyi Pariisin rauhan allekirjoittamiseen 30. maaliskuuta 1856 ja nimenomaan tästä sopimuksesta alkoi Ahvenanmaan demilitarisaatio. Pariisin rauhansopimuksessa britit vaati, että Venäjän pitää pitää Ahvenanmaa demilitarisoituna ja neutraalina. Venäjähän kuitenkin ilmoitti jo varhain, eli vuonna 1870, että Ahvenanmaan demilitarisaatio ei enää sido heitä, mutta silti tähän päivään asti Suomi on siihen sitoutunut. Silloin kun Suomi itsenäistyi vuonna 1917, Ahvenanmaan edustajat vaati maakunnan liittämistä uudelleen osaksi Ruotsia, mutta Suomi hylkäsi nämä vaatimukset ja sääti lain Ahvenanmaan itsehallinnosta vuonna 1920. Ahvenanmaa ei tätä hyväksynyt, joten vastikään perustettu Kansainliitto eli YK:n edeltäjä ratkaisi tämän asian. Kansainvälisen yhteisön mukaan Suomella oli historiallisten dokumenttien perusteella suvereniteetti Ahvenanmaahan nähden, mutta Suomen toisaalta pitäisi taata maakunnan itsehallinto sekä asukkaiden kieli ja kulttuuri. Silloin laadittiin sopimus Ahvenanmaan demilitarisoinnista ja neutralisoinnista 20. päivä lokakuuta vuonna 1921 ja edelleen toisen maailmansodan jälkeen Pariisin rauhansopimus vuodelta 1947 sananmukaisesti vahvisti tämän demilitarisoinnin. Meillä Suomen omassa laissa Ahvenanmaan demilitarisointi on vahvistettu vuonna 1940 allekirjoitetulla niin sanotulla Moskovan Ahvenanmaa-sopimuksella.
Tämän sopimuksen tarkka otsikko on sopimus Suomen ja sosialistisen neuvostotasavaltain liiton välillä Ahvenanmaan saarista. Sopimuksen ensimmäisessä artiklassa todetaan, Suomi sitoutuu demilitarisoimaan Ahvenanmaan saaret, olemaan linnoittamatta niitä sekä olemaan asettamatta niitä muiden valtioiden aseellisten voimien käytettäväksi. Tämä merkitsee myöskin, ettei Suomi eivätkä muutkaan valtiot saa Ahvenanmaan saarten vyöhykkeellä tai sinne rakentaa mitään sotilas- tai laivastorakennusta, tai tukikohtaa, mitään sotilasilmailurakennusta tai tukikohtaa, eikä mitään muutakaan sotilastarkoituksiin käytettävää laitetta, ja että saarilla olevat tykkiperustat on hävitettävä. Tässä samassa laissa Suomi antaa Neuvostoliitolle oikeuden pitää Ahvenanmaalla omaa konsulivirastoa, joka valvoo tämän sopimuksen täytäntöönpanoa. Vaikka tämä sopimus on laadittu Neuvostoliiton kanssa, jota ei ole enää edes olemassa, Suomessa ja Venäjällä sen tulkitaan edelleen olevan voimassa. Senpä takia Venäjällä on edelleen Maarianhaminassa oma virasto, joka perustettiin vuonna 1940 tämän sopimuksen laatimisen jälkeen. Virallisesti tämä virasto on konsulaatti, mutta moni epäilee, että se voi olla paljon muutakin. Viime viikolla 4.4.2023 kansalaisaloite.fi-palveluun ilmestyi kansalaisaloite, jossa vaaditaan Venäjän konsulaatin lakkauttamista Ahvenanmaalla. Kansalaisaloitteessa todetaan, Venäjän konsulaatti on lakkautettava Ahvenanmaalla. Suomen ollessa nyt Naton jäsen, kyseinen konsulaatti rajoittaa ja vaarantaa Suomen turvallisuuden. Tämä kansalaisaloite on saanut lyhyen ajan sisällä jo lähes puolet eduskuntakäsittelyyn vaadittavista allekirjoituksista, eli hyvin todennäköisesti asia siirtyy seuraavan eduskuntamme käsittelyyn. Tässä taustalla on Suomen NATO-jäsenyyden yhteydessä herännyt laajempi kriittinen keskustelu Venäjän konsulaatista Ahvenanmaalla ja Ahvenanmaan demilitarisaatiosta. Moni ihminen on sitä nyt vastustanut. Kokoomuksen listoilta eduskuntaa valittu kenraalimajuri EVP Pekka Toveri on kannattanut julkisuudessa Ahvenanmaan demilitarisaatiosopimuksen purkamista. Toveri on huomauttanut, että Ahvenanmaa on Suomelle elintärkeä ja keskeinen alue. Meidän ulkomaankaupasta valtaosa kulkee läntistä merireittiä pitkin ja alueella on monia kriittisiä toimintoja, kuten tietoliikennekaapeleita. Toveri ei kannata sitä, että Ahvenanmaahan pitäisi sijoittaa pysyviä rauhanajan joukkoja, mutta hänen mukaansa tämän demilitarisaatiosopimuksen purkaminen antaisi Suomelle mahdollisuuden tarvittaessa puolustaa saariryhmää paremmin aggressioita vastaan. Jos tilanne mahdollisesti lähtisi kiristymään, Suomella olisi vapaammat kädet valmistella puolustusta. Sen lisäksi toverin mukaan tämä konsulaatin lakkauttaminen olisi selkeä viesti Venäjälle siitä, mitä seurauksia on naapurivaltioihin hyökkäämisestä. Historian tutkija ja entinen diplomaatti Alpo Rusi on aiemmin todennut julkisuudessa, että tämä konsulaatti tuskin on konsulaatti, vaan tiedusteluasema. Tämä on todennäköistä, koska muualtakin me tiedetään, että Venäjän suurlähetystöissä työskentelee tiedusteluupseera ja diplomaatin peitetehtävissä. Rusin mukaan tämä konsulaatti on alun perinkin perustettu Neuvostoliiton pyssy Suomen ohimolla. Jos tämä päättely on totta, niin tämmöinen konsulaatti totta kai muodostaa Suomelle turvallisuusuhkan. Moni muukin asiantuntija on sitä mieltä, että konsulaatti on historiallinen jäänne, josta pitäisi luopua. Ulkopoliittisen instituutin johtava tutkija Charlie Salonius Pasternak on todennut, että Suomen NATO-jäsenyys olisi erinomainen mahdollisuus luopua tästä jäänteestä. Hänen mukaansa tämänhetkisestä tilanteesta hyötyy ainoastaan Venäjä. Venäjälle on nimittäin edullista, että Suomen mahdollisuuksia valmistella Ahvenanmaan puolustamista rajoitetaan. Salonius Pasternak on myös korostanut, että konsulaatista luopuminen ei vaikuttaisi mitenkään Ahvenanmaan autonomiaan, mutta se edistäisi Suomen ja Ahvenanmaan yhteisen huolen eli turvallisuuden edistämistä. Mutta mitä mieltä ahvenanmaalaiset itse on demilitarisaatiosta? Ahvenanmaalta eduskuntaan valittu kansanedustaja Mats Löfström totesi viime vuonna julkisuudessa, että Ahvenanmaan demilitarisaatio on tärkeä osa Ahvenanmaan identiteettiä. Hänen mukaansa kasvanut uhka Venäjän taholta ei anna aihetta luopua siitä. Hän muistuttaa, että näillä saarilla on historiassa ollut sotilasjoukkoja ainoastaan maailmansotien aikana ja että näiden saarten sotilaallinen neutraalius on Suomen itsenäisyyttä vanhempaa perua. Löfströmillä on kuulemma 100% usko siihen, että Suomen puolustusvoimat tulee kyllä saaren apuun sotatilanteessa, mutta pysyviä joukkoja hän ei saarelle halua. Monilla ahvenanmaalaisilla itselläänkin on aika voimakas puolustustahto, mistä kertoo se, että viime vuonna sinne perustettiin oma reserviläisyhdistys. Pakollinen asevelvollisuushan
ei koske Ahvenanmaan asukkaita, mutta halutessaan he voivat kyllä ihan tavallisesti vapaaehtoisena palvella Suomen puolustusvoimissa. Ahvenanmaan reserviläisyhdistys ei saa demilitarisaation takia virallisesti tehdä yhteistyötä puolustusvoimien kanssa, mutta tämä ei tietenkään estä reserviläisiä järjestäytymästä ja ylläpitämästä taitojaan. Yhdistyksen perustajajäsen Jonas Back on kertonut, että Venäjän aggressiivinen hyökkäys Ukrainaan vauhditti tämän yhdistyksen kasvua ja moni halusi lähteä toimintaan mukaan. Suunnitteilla heillä on muun muassa reserviläisammuntojen harjoituksia, ensiapu- ja erätaitokursseja sekä marssitoimintaa. Ahvenanmaan demilitarisaatiosta ja Natosta keskustellessa on usein nostettu esille myös Norjan huippuvuorten tilanne, joka on aika samankaltainen. Huippuvuorethan on Norjalle kuuluva saaristo, joka on myöskin vuodesta 1920 lähtien ollut suurelta osin demilitarisoitu. Vaikka Norja on Naton jäsenmaa, he ovat halunneet pitää tästä sopimuksesta kiinni, koska he ovat halunneet ylläpitää hyviä välejä Venäjään. Siitäkin huolimatta, että Venäjä aika ajoin kyllä suorittaa tuolla alueella häirintää, eli ei välttämättä ole se kaikista paras naapuri. Viime vuoden kesäkuussa Iltalehti teki mielenkiintoisen jutun, jossa he kävivät tutustumassa ahvenanmaalaisten tuntemuksiin Venäjän konsulaattia kohtaan. Venäjän hyökättyä Ukrainaan konsulaatin edessä on kuulemma järjestetty mielenosoituksia joka päivä. Iltalehden haastattelussa yksi paikallinen rouva toteaa, emme halua tänne tuollaista, pois vain täältä. Tämä konsulaatti on tiukasti rauta-aidalla ympäröity, sen verhot on kiinni, katolla on satelliittilautanen ja oven vieressä valvontakamera. Pihalla liehuu Venäjän lippu. Mielenosoittajien mukaan tässä talossa on ollut hyvin hiljaista ja sen muutamat työntekijät vaikuttaa karkaavan maalle aina mielenosoitusten alta. Kaikesta tästä jää se vaikutelma, että kovin toivottu vieras Venäjän konsulaatti ei todellakaan Maarianhaminassa ole. Alright, tässä ihan lyhyt katsaus siihen, minkä takia Ahvenanmaa on demilitarisoitu ja minkä takia Venäjä saa valvoa sitä. Nyt olisi tosiaan mielenkiintoista kuulla sun näkemys tähän aiheeseen. Pitäisikö sun mielestä Venäjän demilitarisaatio purkaa ja tuo konsulaatti sieltä poistaa? Minkälaisia perusteluita sun mielestä tähän liittyy ja mitä pitäisi ottaa huomioon? Mä itse kyllä henkilökohtaisesti pidän hyvin ongelmallisena sitä, että Venäjällä saa olla oma konsulaatti Ahvenanmaalla, josta se voi halutessaan harjoittaa vaikka tiedustelutoimintaa. Tässä nykyisessä maailmanpoliittisessa tilanteessa tämmöinen asetelma on aika kestämätön. Se on sitten kokonaan toinen kysymys, että pitäisikö Ahvenanmaalla olla rauhan aikana sotilasjoukkoja ja miten Ahvenanmaan puolustus pitäisi järjestää. Siinä on totta kai tärkeää kuunnella ahvenanmaalaisia itseään. Selvää kuitenkin on se, että Suomen puolustusvoimat puolustaa myöskin Ahvenanmaalta tarvittaessa ja hyvä niin. Mutta paina ihmeessä peukkua pystyy, jos tykkäsit tämän kertaisesta videosta, niin mä näen, että te haluatte aika ajoin tänne mun kanavalle myös ajankohtaisia katsauksia ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi tosiaan loistavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjens.